Eli siis tänään on joulukuun 1. päivä. Ja nyt mä ajattelin, kun tänään on joulukuun eka päivä, niin mä ajattelin tänään avata tuon ekan luukun niinku silleen. Ja nyt mä kuvaan ton, kun mä avaan ton luukun. Eli siis mulla on tommotteet joulukalenterit. Sinne on, niin se on vaikka tästä vähän pienemmästä kalenterista. Täällä takana on joku tämmönen tehtävä. Nyt on mun peikko, mitä laitettu niiskoneidin luo johonkin. Mutta joo. Tai etsii se. Tossa. Sitten. Toivottavasti ei oikein. Mä en siis aloitan nyt kovin hyvin näitä joulukalenterin luukkuun, mutta nyt on oikein. Siis tää on tämmönen suklaakalenteri. Tuolla on tämmöset pieniä suklaat, mutta nyt on saanut tämmönen majakka. Tai siis, eikö siis, ei oo kynttilä. Kynttilähän tää on, ja siis tänään on sunnuntai, eli tänään on eka adventti. Tai en mä tiedä, onks tänään eka adventti, en mä tiedä oliko se mitä viisi viikkoa, mutta kuitenkin. Tänään oli mun mielestä se eka adventti. Mut sit täällä jossain, mä näin sen jo eilen. Ja siis tänään kun mä avasin nää suojukset tosta pois, niin täällä jossain tässä. Katsotaan missä nää reunat menee. Elikkä siis tää on tämmönen Chupa-Chups-kalenteri ja täältähän siis tulee tämmösiä kaikkea tikkareita. Tää on ihan hyvä kalenteri. Tikkari. Se on vielä tommonen mansikkatikkari, nää on hyviä. Joo. Tämmönen. Mä voisin nyt maistaa tätä suklaata. Mä en tätä tikkaria vielä jaksa maistaa, mutta mä maistan tätä suklaata, kyllä tää maistuu. Ihan ok. Vähän semmonen joulukalenterisuklaa, mutta ihan ok. Ja siis vielä semmonen tieto, että mä en tiedä, että mä tekee joka päivä sitä joulukalenterin avausvideota. Tai tätä luukun avausvideota, mutta mä yritän tehdä joistakin päivistä nää. Esimerkiksi itsenäisyyspäivästä ja jouluaatosta ja jostain.